Ciao, mä oon Etsemsepepe ja tervetuloa uuden videon pariin. Meikäläinen pelaa tosiaan tänään Skywarsia täällä Hypixelissä ja mulla ei mitään aihetta, joten me nyt vaan periaatteessa pelataan tätä peliä ja katsotaan, että mitä tästä tulee tästä videosta. Ei varmaan mitään hyvää niinku ei mistään mun muistakaan videosta, mutta eihän sillä ole mitään väliä, koska ne on silti YouTubessa. Voi vittu. Mut joo. Pretty much, etsi sun kontentti on paskaa. Mood right now. Vittuuks mitään blokkittailuja? Ihme läski. Ihme läski! Loppu blokit! Tuu sun kanssa, saatan! Ole rauhallinen. Ole rauhallinen. Oi oi. Hyvin vittu tää mikki maistuu kohdalla. Ole rauhallinen. Mä en ymmärrä mikä vittu noitte balloonien idea on. Ne näyttää vaan ihan helvetin tyhmille. Mutta tosiaan, tervetuloa tänne toisen matsin pariin. Ja joo, me ollaan nopeita. Onks tää edään? Ei taas tuu. Jos teillä on ehdotuksia tämän packin muuttamiseen jollain hienolla tavalla, niin laittakaa kommentteihin tosiaan. Mä tykkään tästä packista ihan pirusti, tää on aika hieno omasta mielestä ja kyllä mä tällä jotain Skywarsia pelaan ja osaltakin pystyisi jos osaisin. Mutta tän oret on tosiaan silleen highlighted, eli ei mitään hätää. Tällä pystyy pelata ihan osaltakin. Jos joku sitä siellä pienessä pääkopassa nyt sattuukin miettimään, niin siinä vastaus. Heippa. Hei, mä oon melkein täysillä HP:llä. Mun perään ei kannattaisi lähteä juoksemaan. Blumps. Se kuoli. Ja nyt sille strengthi enää. Heippa. Siitä. Ja siitä. Nyt meillä on hyvä kamaa. Loppu speedi kohta. Syödään toinen kaple. Nyt me voitetaan tää. Mulla on nyt semmonen fiilis. Oikeesti. Really? Saanut sit tappua! Mitä vittu? Tää peli on ihan paska. Tää peli on ihan paska. Tää peli on ihan paska. Minecraft on paras peli ikin! Okei, nyt menee sen verta moti, että mä menen tota... Tää on viimeinen peli. jos mä voitan tätä, niin tää on viimeinen peli. Ja jos mä voitan tän, niin tää hyvin mahdollisesti on viimeinen peli. Joten... Either way... I'm done with this shit for now. Ja musta tuntuu, että mun koode on kussu vähän tää pari päivää aikana ihan kiitettävästi. Mut onneksi mä en sitä keräilykään. Okei. Ei runkkaade. Okei, me ollaan tosiaan täällä viimeisen matsin parissa. Nyttä. Ja... Moi. Tuolla on ulkona koiria. Tää on ihan semi hyvä mappi. Hei! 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 Mä en tiedä mikä pointti tossa oli. Mut. Mä huutelin sitä, se ei kuunnellu jotain. Huutelin sitä lisää. Mut joo, tervetuloa tosiaan tänne viimeisen matsin pariin, ja mä en tiedä mitä mun elämällä, koska me pelataan Minecraftia 247. Kyllä, se on melkein numero. Et sä tiedä tänne mitään toista reittiä! Aha, heippa! Ei tuu ikävä, ja sä oot ruma, heippa!
Joten se oli semmonen video. Me nähdään seuraavassa videossa, joten haistakaa kakkaa ja moikka.